jopa 47. On liian pistetäänkö ehkä hiukkaset tänne päin vielä, että helpottaa tänne. Joo. Ota tuota se kulma, niin sit varmaan menee tästä näin, mennään eteenpäin. Ai sitä pitää kuitenkin vähän nostaa, ai se tarvitaan enemmän. Joo. Periaatteessa tämäkin on aika hyvä paikka tässä näin. Et ei ole kenenkään tiellä, se on taas tärkeä pointti. Tuossa on vielä toi hieno, on tollanen pöytäsysteemi. Tosi hieno. Eli se menee ihan vaan niin kuin pieneksi matkalaukuksi. Ja meillä on näitä pöytiä ja penkkejä nyt useampiakin. Että saadaan vaan toisiin pieniin pikku matkalaukkuihin ja äärystämään helppo tuoda farmereilla sitten näitä välineitä. Täytyy mennä niin pieneen tilaa. Arto kerran taitaa olla siellä. Vaan Suomen lipun häpäisy on tommonen. Markolla on hieno pinssi. Hieno pinssi ja MV-lippis. Onko tuoretta pullaa? Keksi jo. Okei. Keksi jo. Aika hurjat tarjoilut tänään. Mistähän sitä kahvia hakis? Käyt Pirkka ja Rainbowta. Käyt sä meille kahvit keittää? Minä? Miksi? Missä? Joo, käyt keittämään. Missä mä keitän? Missä? Mitä teidän presidenttiehokas on nyt poliisin huostossa? Mites niin, nyt? Eikö ole mites hurjaa? Nyt? On aika hurjaa kyllä. Joo. Et semmoiseksi on mennyt siis todellakin tämä sananvapaustilanne niin. Suomessa, et ikäviä totuuksia. Niin eikö hurjaa, että kun ei saa valheita ja solvauksia ihan noin vaan suolta jatkuvasti. Eikö aika hurjaa? No kyllähän mitä se MV on ihan täynnä valheita. Kerro vaan ihan rauhassa. Hups. Mitäs nyt? Kuka nämä maksaa nämä tarjoilut? Ne on ihan lahjoituksina tullut. Mm-hmm. Kaikki on tullut lahjoituksina. Meidän kannattajilta, yksityisiltä ihmisiltä. Terve. Terve. Nähtiin silloin siellä, muistatko, keväällä? Ai, siinä sinä. Joo, tuolla oli silloin se. Ai joo, kyllä. Terve. Joo, mä otan live-videoa vähän. Sen on itsekin mietitty jo aina, että se on tuossa vaiheessa. Joo, kannattaa. Järkevää. Joo. Mahtavaa, upeeta. Ja
Minkä kansa? Venäjän kansa? Ennen kaikkea. Sä nyt häiritit vähän liikaa täällä nyt. Jos mä haluan osallistua keskusteluun. Poliisi tän paikalle. Poliisi, miksi? Niin sen takia, että sä häiriset koko ajan täällä näin, kun me keskustellaan, niin sä koko ajan... Miksi mä en saa keskustella? Et sä nyt pois tästä näin. Niin tota, täällä on tällaisia vakiohäiriköitä. Sehän on normaalia. Hei hei! Harkku kyllä. Mä eri näköinen kuin kesäpartani. Mut otaks toi vähän keksiä ja suklaata ja... Laitaan sen tähän esille. Venäjä ensin tarjoaa. Mitä sä horiset? Terve Marko. Terve. Hei. Hei, hyvä. Kiva nähdä. Kiva pitkästä aikaa. Joo, kyllä. Siinä sä tilaa tuolla. Niin. No niin, hei. Mä katsotaan sulla toi parta, niin mä en tunnistaa. Kyllä. Kyllä. Kesäparta. Kesäparta. Joo. Se vähän vanhentaa. Kyllä. Kyllä. On siihen määrästy charme. Joo, mikäs teillä on muuten ohjelma? Lähettekö mun saareen saunomaan ja syömään tämän tilaisuuden jälkeen? Oho! Saunaa uimaan ja... Ei huono idea! Voisi olla yötä. Ei, hyvältä. Täällä on tosiaan paljon. Mä mun vaimon lomalla. Ahaa! Hetkinen! Aivan. Puolue... Joo. Mikä tämä on? Kuinka kauan täällä menee se? Eikös tuo ei, Mario Arkenta sanonut, että... Tilanteen mukaan Marko ei tunti, kuulu koko kaksi. Suomi ensin juttuun aina. En muista, että olisi sellaista niin, sanonut, mutta ei sillä ole kauheasti merkitystä. Mitähän sanoo? Eikö sanoo puheenjohtaja kuitenkin? Niin, mitä sitten? No eikö sillä ole sitten merkitystä, mitä hän sanoo? No ei sillä oikeastaan ole, koska se on vaan hänen oma henkilökohtainen mielipiteensä. Hän sanoo sen ihan puheenjohtajan. Niin mitä sitten? Niin, että hän ei enää kuulu koko Suomi ensin. No eihän hän voi sitä päättää, vaikka kuinka olisi puheenjohtaja. No. Ketä noin pellet tässä? Onko tämä joku demonstraatio tuolla vai? No, tämä on niin kuin keppihevosten köyhempi esiintyminen, että hevoset puuttuu. Joo, kyllä. Jokin pelle tuli pelleilemään, mikä siinä no. Sitten? No. Niin, tätä mielestä mä olin katsellut tuossa striimissä. Markku Tää on semmonen kevyttä. Kyllä, me saatiin lahjoituksena. Tää on niin helppo laittaa näitä kasaan. Ja pystyyn, että tää on valtava helpotus kyllä. Ja meni tosi pieneen tilaa, niin nyt farmariauto riittää, ei tarvitse pakettiautoa. Loppuko se Helsingin maidani jo? Kuule, nyt tää vähän kuule häiritsee täällä näin jatkuvasti. Enkö mä saa kysyä? No, loppuko se? Sulla on puolet kommenteista, sulla on herjoja ja puolet kysymyksiä. Tässä on pysyt ihan kysymyspuolella vaan. Joo, niin mä kysyn. Loppuko se Helsingin maidani? Ei loppu kyllä. Onko se nyt siellä? On. MPL, suomalainen versus ENN:stä. Tuossa on tota, keksiä, suklaata. Kahvi tulee ihan kohta. Hei, tässä on nyt sit kannattajakorttien kirjoittamista. Et jos sä voit mennä vähän kauemmaksi, okay. Ihmiset no, nyt mahtuu. Kirjoittaa, ketkä haluaa. Nyt mahtuu ja hyvin. Ja sit sä voit kunnioittaa varmaan heidän toivettaan, jos he ei halua tulla kuvatuksi. Joo. Mä voisin vaikka kirjoittaa. Tai sitten me voidaan niinku pyytää poliisia poistaa sut, jos sä et lopeta tätä häiritsemistä. Annika! Ja oikeesti, jos sä menet vähän kauemmin, me lokataan keräys täällä. Eli meillä on tullut nyt täällä oikein kuulemme. Okei, sä oot selvästi ilmaissut, että sä et ole kiinnostunut meidän tilaisuudesta, niin miksi on todella kiinnostunut. Mä oon todella kiinnostunut. Niin, mutta sen takia sanoit, että sä et suvaitse meitä, niin minkä takia sun minä en suvaitse mitään pahuutta eikä vihaa. No ei me olla pahuutta eikä vihaa, mutta... Siitä tulee vielä erinomaista. Nyt saatiin kahvit ja keksit ja täällähän on vielä nää kukit,
Mari Hiiluskalta laittaa tähän. Ah, siellä. Hyvä. Limua voi ottaa joo ja kahvia pitäisi. Kyllä, annetaan. Joo. No niin, moi moi. Saako teitä kuvata? Hyvä pelle. Hyvä. Kaksi pelleporukkaa nyt torilla. Oletko se homoseksuaali, kun sä olit tuo sateenvarjon kanssa? No, mitä väliä? Ei, kun mä kysyn. Se on jotain väliä. Ootko kiinnostunut hänestä sitten siinä mielessä, kun kysyt? Ei, kun hän vaan edustaa tuota sateenvarjoa tuossa, niin kysyn. Edustaa sateenvarjoa. Joo, hän edustaa sateenvarjoa. Mitä? Sukupuoleen ja sukupuoleen seksuaalisen suuntautuminen ja sukupuoleen moninaisuus on hieno asia. Miten sinä olet suuntautunut? Miksi kiinnostaa? Kysy vaan. Miten sinä? Oletko sinä homo vai? Kiinnostaa ihmiset. Saaria. Ja heidän seksuaalisuus. Niin kuin sinun nyt. Kiinnostaa minun seksuaalisuus. Niin, niin. No minua ei kiinnosta sinulle sitä, siitä avautua. Mikäs sinun seksuaalisuus olisi? Olen hetero. Juuri tultiin tähän. Tosi kiinnostava. Niin. Entäs sinä? Nekin joo, ei kuulu sulle. Me satuttiin samoihin aikoihin. Niin. Aina ensimmäinen päivä tietty. Ei nyt, no tässä on ennen Jyväskylässä jo. Se on vaan tämän päivän tästä. Ai ja niin, tämä ei ilmeisesti. Näin on niin kuin sääkähetä tai kuin tämmöinen pysyvä ilmi. Niin, jos tämä on yhden päivän juttu, niin sitten. Sen sieltä. Yhden päivän voi sieltä. Siinäpä joutaa vaan. Mille listalle pääsin? Kerropa, mille listalle pääsin? Sanotaanko, että joskus saat tietää. Kerropa nyt, mille listalle pääsin? Älä vittu töni! Oho. Sä tönit mua, nyt pääset sinä kuule minun listalle, että minä kerron poliisille, että kävit käsiksi. Tiedätkö, että listojen tekeminen ihmisistä niin on laitonta? Tiesitkö? Tiesitkö sen? Ehkä mä oon vähän nopeampi kuin siinä. Lyller, lyller, lyller. Okei, mä kerrohan nyt jo. Kerropas nyt, millekä listalle mä pääsin. Se oli joke. A joke? Niin. Tiedätkö, mikä on joke? Tiedän. No ne. Lopettaisitko sen kuulua? Ai voi. Oho. No ruvetaan sitten tekemään matkimaan tätä juttu. No, sinä pääsit videolle, niin joo. Näkee kaikki, kuka mua tönäs. Heippa.